terve! Morjens! Näin naistenpäivän kunniaksi me ajateltiin miesporukalla hakee vähän syötävää. Saatana. Pitää kattoo pari leffaa. Mäkin kävin parturissa näin naistenpäivän kunniaksi. Tosi ihanaa. Yes. Joo, eli haasteenan syödä tämmönen ylipäällikkö hampurilainen. Se on about kilon painoinen. Sisältää sämpylän, kastiketta, maustekurkkua, jäävuorisalaattia, juustoa sekä 3 kertaa 200 gramman pihvin. Katsotaan parit kuvat, koska unohtuu ottaa mitään välijuttuja. Jarno, haluatko esitellä meille ruoan? Scan Bulgerin ylipäällikkö hamppari. Ja se on kääritty. Kilon muovia. Pitäis painaa kilon. Sitten meillä on Scan Burger ylipäällikkö ranskalaiset. Ja Scan Burger ylipäällikkö juoma. Kiitos. Ja ylipäällikkö syö. Kaikki sai syötyä hamburilaisensa. Osa ei jaksanut kaikkia ranskalaisia, mutta whatever man. Ehkä seuraavaksi pitää koittaa American Dinerissa Tampereella. Ei muuta kuin vitu hauskaa joulua. Seuraavaan kertaan. Jos mulla on liemi tossa, vittu mä ei tarvi lehteä erikseen. Saatana!